Det är lite blåsigt idag så det är nästan skönare där i vattnet faktiskt. Det här är grejer. Aj, aj. Man kan njuta av Östersjön på många sätt. Noniin, tää meni hienosti. Noniin, sitten sama juttu suomeksi. Mitä? Oot sä ihan hullu? Tiedätkö miten kylmä tuolla oikeasti on? No, sähän just sanoit, että siellä on mukavampi olla kuin täällä ylhäällä, niin sinne vaan. Oi jumalauta sun kanssa. No niin, Marko Reinikainen tekee siis mitä vaan myös kaksikielisyyden eteen. Ja Itämerestä voi siis nauttia monin tavoin. And now in English.